On yleisesti tiedossa, että tupakointi aiheuttaa syöpää, sydänsairauksia, keuhkolaajentumia ja ennenaikaista vanhenemista. Lukuisat tutkimukset ovat arvioineet tupakoinnin haitalliset terveysvaikutukset muun muassa ihmiskehoon ja talouteen. Vaikka tupakoinnin torjunta edistyy maailmanlaajuisesti, kansainväliseen tupakoinnin torjuntaa koskevaan puitesopimukseen sitoutuneissa maissa järjestetään suuria kansallisia tupakoinnin vastaisia kampanjoita. On olemassa tupakan mainontaa rajoittavia lakia ja korkeita tupakkaveroja. Silti tupakointi aiheuttaa koko maailmassa noin 6 miljoonaa ennenaikaista kuolemaa vuodessa. Venäjällä vuonna 2012 tekemän kyselyn mukaan yli 40% kansalaisista kertoi polttavansa tupakkaa. Naisista tupakkaa polttaa noin viidennes ja miehistä peräti 60%. Järkyttävintä on se, että kadulla useimmiten näkyy hyvinkin nuoria lapsia palava tupakka suussa. Petroskoikaan ei ole valitettavasti mikään poikkeus siitä. Valtaosa tupakoitsijoista aloittaa tupakoinnin jo kouluiässä. Suomalais-ugrilaisessa koulussa tehdyn kyselyn mukaan noin 8,6% oppilaista kertoi polttavansa tupakkaa. Minä olen, kun sanotaan, muoman kluasan vedäi. Sitten minun 18 kluasas ollaan pahaksi mieleksi ne lapset, tytöt tai brihachut, kuduat poltetaan tabakkoa. Vahnen batietäh. И мы их тез вяме си дороду, бу хеле сано ми паху стулу сис таз тапахтумис. И лапсет кет култах, кет ей, ну мина сметингу са риппу вагнембис. Ку ей руби, туат муама, буабу энтия веди вагнемби, ей руби табаку аполтамакс, руби юлен хювин. Suomalais-ugrilaisessa koulussa järjestetyssä temppauksessa oppilailla kerrottiin tupakan aiheuttamista sairauksista, terveellisistä elämäntavoista, liikunnan ja urheilun myönteisestä vaikutuksesta ihmisten terveyteen sekä neuvottiin keinoja, jotka auttavat luopua tupakasta. Tämä akcija, kuda mennään meidän skolassa joka vuotta, se on ylen hyvä katso, kun on täysin suolu lastu. Tullaan doktorit, vratsat, heille sanotaan, kui pidavu mua itse vedeä, mitä pidavu ruodua, sen näin kuin me olisimme tervehynne. Lapset mielivyysi tähän päivän varastotaan ja luetaan tämä lehtet, kuvat, vastattiin luetaan nämä, kun sanomme venäksi bukletat. Kirjoitetaan omia, kun sanomme pieniä kertomuksia, mitä ei pidä tabakkoa poltua, mitä pitää voimistella parempi syviä, hyviä syömistä. Ja mukakin karjalan kielellä urokkuilla meillä on se sen tiemu meillä on terveys. Ja myös sielläkin urokkuilla lapsia, jotka on pakisemmo. Ja siellä pakin onkin narkomaania, tai tabakan polta, tai viinan juuri. Tupakoinnista luopumisen päivälle omistettu temppaus päättyi keinosavukkeen symboliseen polttamiseen koulun rappusilla. Reino Rugev, Igor Istratjev, Kirill Minshakov, Viestit Karjala, Petroskoista.